Hyvää huomenta. Hello. Mihin me mennään, Evali? Suulandiaan. Me mennään Suulandiaan. Keli on vähän pilvistä, mutta vettä ei tuu. Me mennään nyt kokeilemaan. Mutta ennen sitä, meillä on jotain, mitä sä aina unohtat. Mä unohdan aina Polon syntymäpäivän, sit sen päivämäärän. Mun mielestä aina on 26. heinäkuuta, mutta on 25. eli tänään. Meillä on pikku Polo täyttä tänään 2 vuotta. Ja nyt me mennään tänne etsimään, mitä kaikkea me löydetään hänellä. Onko olemassa koirakakku? Varmaan on, jos sen joku tekee, mutta en mä tiedä, onko niitä ihan kaupoissa. Mut nyt mennään katsomaan, mitä me löydetään hänellä. Niin. Jotain hyvää. Jotain hyvää. Otetaan Pololle kakkaa. Ha? Ei. Ei mitään niin karvasta. Ei se voi olla karvasta. Niin. Mikä olisi semmonen kiva hänellä? No ei väliä, onko ehdotuksia? Jos on liian pehmeä, sit se... No joo, se rikkoo sen heti. Se rikkoo sen heti. Kato, simpukka. Mikä tää on? Cupcake. Kuppikakku. Tässä. Tää on tämmönen. Se ei nyt aukea, koska tässä on juttu tossa edes, mut kuitenkin. Se on semmonen pallo. Tää on liian karvanen. Sellaiset karvaset se repii heti palaisiksi. Ja sinne karvat on kaikki alla. Hän on vasta 2-vuotias, mutta ei enää muista monta lelua se on niinku tappanut ja tuhonnut. Kaikki mitä sä hänelle keksi, kaiken se. Se tuhoaa kyllä ihan hirveesti. Ai se, tää on hyvä. Häh? Tää on iso, tää on pehmeä. Eikö sä ole jotain tämmöstä? Pieni. Hiukan pienempi. Niin, mutta se on kiva, hän saa tästä kiinni. Ja... Mitä sen hinta on? 17. Se... Täällä on myös semmonen liiva ja sininen. Tää tuntuu niin hassulta niinku kädessä. Semmonen ihan... Onks tämmösiä? Rasvainen. Joo, sit niinku hyvin rasvanen. Tämmösiä. Hyi. Onks joku leikkinyt yli? Eikö siis ne kaikki pallot ole semmosia rasvaisia? Täällä on kaikki sama tyylistä. Sellainen hänellä on. Tää hänellä on. Joo. Eiks me olla joskus mietitty, että ostettaisiin tämmönen niinku piikkipallo? Niiden kahden niinku välissä koko. Niin. Mut se on kiva, että se ei tee mitään ääntä. Ne on semmoiset vähän niinku rasvaisia. No peset lämpimällä vetellä. Mikä toi on? Eiks me joskus... Mikä toi on? Ai kuulemme joku... Se on niinku sisällä jotain. Repi ulos. Ei se tuu, kun se on laitettu kiinni. No, ei sitä pysty varastamaan. Eiks me joskus ajateltu ostaa Pololle tämmönen piikkipallo? Tätä kääntä ei. Hänellä on niin paljon niitä, mitä kikisee ja vikisee. Mitäs tommonen? Hän on 2 kappaletta yhdessä. Mitäs täällä on jotain sisällä? Hän saa vetää sitä ja myös Tätä on kyllä joku purenut jo. Miksi se on sellainen? Eikö se ole helppo tehtävä? On. Sama vaikea kuin lapsilla on jotain lahjan etsiminen. Täällä on myös tämmösiä. No, otetaan tää. Mitä se maksaa? En minä tiedä. 5, 6. Ei se paha. Tämmösiä. Juu. Tää muistutti jotain ihan muuta. Emme nyt sitä kotiin. Sitten me ollaan joskus tässä saatu koiran suklaata. Hän tykkäsi tästä hirveästi. Tiesitkö te, että koirille on olemassa suklaata? Jos mä vaan nyt löytäis tän. Ostetaan tämmönen. Hän on joskus, mitä vielä täällä on? Niin, Hän on joskus ollut sellainen. Croissantti. Niin. Semmonen croissantti. Mä en muista, söikö se sen edes?
Joo, siis Puola oli ihan syönyt sen. Kato sydämiä myös. Tässä on ne kroisantit. Tommoset. Mut ehkä just jotain uhkaisempaa, että se... No nää on se ohkasa. Ei, ne on aika samat. Ehkä tää sydän just. Sitten täällä on, no tää on aika paksu, mutta kuitenkin täällä on niinku letti. Täällä on taas se sydän. Onks tää jotenkin mitä meillä on just ennen ostettu, vaikka toi sydän? Oho, kato näitä. Wow! Ota se sydän. Sydän. Kato niitä, mikä näyttää hienolta. Eiks taas semmonen? Joo. On se sydän. Se on hieno. Niin. Meillä on lahja ja yksi sydän. Missä se suklaa on? Tää näyttää vähän niinku Toblerone pienestä. Ja se tuntuu niinku muovi. Mä oon miettinyt mistä Tää on viivotien. Sä et murta vissiin mitä iso pala sä annat sille. Joku määrä päivässä ehkä. Mikä tää on? Joku makkara. Kato mitä me löydettiin puolelle. Jos ette puolella ole sydän. Pieni makkara. Niitä No. on niinku erilaisia täällä. No kokeillaan. Missä se suklaa on nyt sit? Täällä löydätte koiran suklaata. Ei valittu kato tätä. Viimeksi oli mun mielestä sininen paketti, mutta... Haluatko juustokermaa? Juustokerma. Pekonikermaa. Mikä toi on? Tänään kotona me ei syö. Tätä myös. Mikä? Mitä sä otit nyt? Beef. Semmonen. Onko se niinku se smoothie-tyyli? No idea. Mä en tiedä mitä kaltoja on. Tää on jotain. Smoothiesta hän Joku tykkäs. patetoi on. Kuule, niitä hänellä oli joskus. Eiks ollut? Mitä? Niitä. Joo, näitä oli. Ota nekin. Hammasharja. Ja sitten täällä on myös pienempiä. No ne. Joo, ja ne on kaikki niinku kasvis. Meidän koira ei Ota ne ole. keksitkin. Meidän koira ei ole kasvis. Kato. Sydänmuotoisi. Ne on niin pieni. Kattokaa, täällä on 4 eri kokoa. Kasvishammasharja. Mitä tarkoittaa kasvis? Mistä sen sitten tehty? No niin. Tuolla puolella on jotakin pakastimia, niin se voi lähteä. Siellä on jossain jo. Oho. Näyttelyteltta. Me ei mene mihinkään näyttelyyn. Oi kato, tää menee koko ajan niin paljon isommaksi. Mä ois aina kattonut sitä isompaa. Että pitää kyllä olla aika hevosen kokoinen koira. Onks täällä nyt riittävästi yhden pikkukoiran synttäreiksi? Ruokaa, sitä ja kaikkea muuta. Ja sit toki se jätski vielä jostain. Te siis tosiaan ostitte ton. Mikä? Tän. No juu, se jää se lelu Mä tavara. en ole yhtään varmaa, että onko se jätski hyvä ajatus. No josta sit? Koska viime kerta kun me täältä ostettiin sit se vauvaksen soppa. No niin, sillä on tässä korissa hirveästi kamaa. Täällä ollaan. Eveli, mitä sä just teit? Mitä mä tein? Me ei ole edes perillä vielä, mutta täällä on ihmisiä, kenellä on kauhea nälkä. Aika vaikea elämä. Löydät meidät Facebookista nimellä Soolandia. Kattokaa tänne. Tänne tulkaa. Missä me ollaan? Liedossa? Eiks niin? Lettu kahvila.
Hauska päivää. Sisään päästi. Saati karttakeetti eksytä. Tätä sä tarkoitin. Joo, mut kato. Ei välillä ollut sinne mennä. Mä haluan mennä myös pomppimaan trampoliini, mä jaan olla. Haluatko sä heti tohon? Ja siellä on kahvila. Mennä katsomaan nyt. Käydään sit kahvilassa. Jotain pikkaista. Kato! Täällä haisee. No? Se ei halua pikkuista. Se haluaa. Syö tää! Se olisi koko meidän kanaa sulle. KFC! Itse pitää vaan valmistaa. Tää ei oo kanaa, on kanaa. Se kanaa. Ja takimaina kyllä ei oo kanaa. Se on kukko sieltä. Se on kukko, joo. Aika läskit. Äiti, missä me, Fluffy. Flappy kanaa. missä me oltiin Jussi vanhamme? Se oli eläin. Häh? Se näytti tällä tavalla. Älä syö. Emme nähnyt sitä kylttiä, sä voit syödä sen. No mitä sä huudat? Onpas kiukkuna. Lännen kylä. Ei voi lähellä se menee tänne asiaan. Tässä heität assua. Mistä me semmosen löydetään? Taisi, onko se sinä? Ei ole. Se on mies. Olis saanut 5 tonnia. Teillä on semmonen rosvon naamakin kuule. Onks tää se vankila? Aha. Onks tää? Mitä sulla tää pitää tehdä? Heittää noihin niinku sarviin. Tuon penkin takana on 2. Meni se johonkin. Oota hetki. Missä se kirvestarina oli? Mitä täällä voi heittää? Oo. Hän on Robin Hoodi. Tämä on vaikeeta, kun se on jumissa. Nyt se menee punaiseen. Ei edes lähellä. Sori. Häh? Sori. No kaikki on vähän rikki. No, kellä nyt? Yksi on vielä. Nyt se menee. Jos olisit yksin metsässä, erämaassa, ja sun pitäisi saada itselle jotain syötävää, ja toi punainen piste on se eläin, sit sä olisit kyllä kuollut. Mä olis 3 tunnissa jo kuollut. No nyt se menee. Se pitäis jo mennä. Se menee koko ajan alemmas. Ei se onnistu. Kenen vuoro? En mä saanut edes noin. Sitten kun me mennään pois, että kaikki sinne keskelle ja sitten me katsottiin. Sä hyötyisit vihanhallinnasta. Häh? Sä hyötyisit vihanhallinnasta. Kun niitä kursseja tehtää.
He ovat vankilassa. Joo, enää kuin 7 vuotta vielä. 7 vai? Sinne meni se. No, ainakin se otti kiinni. Johonkin. Yksi on jäänyt kiinni. Joo. Onko? Tiedätkö te edes, että aasi on mun unelmaeläin? Jos mulla on joskus tilaa, mitä ei varmaan oo, mutta jos mulla olisi joku maatila, aasi olisi ensimmäinen juttu, mitä mä hommaisin. Se on Shrekin aasi! Ei, se on mun aasi. Ei. Ei se ole edes sun Aasi! Eh. Shrekin aasi tykkää vohveleista. Mulla on vohveleita. Eikä oo. Siellä oli vohvelitalo. Vau. Mieti kun mulla olisi oma aasi. Siellä on 1 aasi. 2 aasia. Se nyt liikkuu. Ei mitään halua edes kiipeä sinne sisään. Tää nyt sisään. Niin. Mutta äiti luuli, että ne heittää meitä pihalle sitten. Niin. No mut meillä on vielä aika täällä, jos se tulee tänne johonkin. Tai ehkä me nähdään muita eläimiä, ketkä susta. Täällä pitäisi olla muitakin, juu. Tuommoinen pyörivä juttu, kato sun pitää hyppää sen yli. Kato, nopeasti se menee. Se menee vielä nopeammaksi. Tää kaveri siellä laittaa sitä vauhtia. Mitäs täällä on? Miten se? Lähimaksu vaan. Minkälaisen sä nyt haluat täällä? Kaikki ne on sama. Kakkosen. Eikö se ole 2? Onneksi saa maksaa kortillakin. Noniin. Noniin. Tuo on 1 kredit. Olisiko 1 ampuma vaan vähän? Miten sä ammut tän? Ei punaisia. Punaisia. Oo! Hey kid, are you calling me Battle Chested? Nyt räjähtää. Woo, I told y'all that dynamite will make Peruistu metsää. thing. King Kong. Loppuuko se siihen vai? Kato, mitä sä sait? 170. Hyvä. Hyvä. Jos pysy pystyssä, saat yhden jätski vielä. Tää on liian pehmeä. Tää on liian pehmeä Se varmaan. voisi olla, että se löisi jalat alta pois, olisi kivemmin. Oh. Jätski meni! No niin. Hei! Mikä onks toi jää? Hei! Älä mene pois! Wow! Kohta se piersee meidän päälle. Älä mene pois, kuule!
Siellä on se poni, mistä... Niinpä. Se on kuitenkin täällä. Taisi! Mistä mä kuskin siihen? Kato mikä tukka. Se on täällä. Hei, kaveri, älä pure. Heippa. Sulla on vähän semmonen aamutukka. Onks tukka vähän sekaisin? Ai. Aasi ei kyllä ole kovin ystävällinen, se tuijottaa siellä. Kuule, kaveri. En mä tiedä mitä noi tekee. Ne pussaile. Mä kuskin tohon hevoseen. Äiti, Tän mä poni. kuskin tohon hevoseen. Tän aasin nimi on Vilho. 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 Oho. I don't like that. No niin, nyt ne alkaa tappaa. Haluatko sä kertoa jotain? En. Mitä sä näit? No, Mitä sä näit? en. Mulla on yksi kysymys. Onks tää poni niinku tyttö tai poika? Luultavasti poikaa. Miten niin? Sillä oli kardaani. Mikä kartaani? Ei mitään. Se on suolaa. Kardaani. Pikku ponilla on 5 jalkaa. Tuossa on toi, mikä pyörä. No niin, ei väli. Se on vasta sitten kello tulee 12 sitten. Kato. Mitä juttu? Tasatunnin 25 minuuttia. Aa. 11. Niin se alkaa 11, se on jo ohi. Mut nyt kun kello tulee 12. Kello tulee 1, koska kello on... Yksi jolla. Miksi oikeesti kello näin paljon? Eikö se ole aika hauska? Mä näytän sulle kello ja sit sä tarkistat niinku puhelimesta oman. Luuleeko sä, että meillä on joku eri aikaa? Joo. Mä tulin eilen jo takas Ruotsista, meillä on sama aika. Koittaa tuota jossain vaiheessa. Kato, meillä on oma mökki. Sitten kansallislintu. Ei, joutsen. Kansalliseläin. Kunnan. Karhu. Kansallisyöntäinen. Onko se ihan tosissas? Hyttynen. Nokkosver. 7. No. Vedä. Leppäkerttu. Kansallishyönteinen. 7. Näet, opin jotain uuttakin. Mä ei ikinä kuullut, että... Mikä se kala oli sit? Ahven. Tuolla sisälaulissa on. Kansalliskivi. Varma graniitti. On sitä joka Mä puolella. luulen, että se on kalkki. Kalkki ehkä. Noniin. Se on kalkki. Nosta. Nosta. Graniitti! Mä olin Virossa oikeas. on kolkki. Mikäs täällä on? Kansallislaulu. Maamme. Niin. Kansalliskukka. Sinihuokko. Kielo. Kielo. Oho. Kansallispuu. Mä en- Ehkä mänty. Mä en ja- ole itekin nähnyt. Aha. Me ei kyllä tiedä Suomesta hirveästi. Mä tiedän. Sä tiesit 2 juttua. Mitä 2? Mä tiesin melkein kaikki. Mut tiesitkö sä edes sitä, että Suomessa ei ole koskaan ollut intiaania, mutta täällä on intiaanin pää? Korjatko mua, jos tiedätte paremmin, onko Suomessa ollut intiaaneja? Mutta ei saa mennä kenkiänkaan. Bompsi, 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 bompsi. Oho, mä olis melkein kaatunut. Bompsi, bompsi, bompsi. Ole hyvä tyttö, älä kaatu. Oho, taisi mennä hyppimään. Mene sinne pallon päällä. Onpas iloinen mamseli. Mikä sana on mamseli? Sinä oot mamseli. Oo. Taisi mene sinne, missä Eveli on.
Kentuuko se munkaan? Ota, kato, saako tänne tulla enemmän kuin yksi? Voi, kaikki voi. Okei. Ei oo mitään merkintä. Katsotaan mitä tässä pitäisi olla. On siellä. Kato, riihikukko. Siellä se istuu. Peffa näkyy vaan. Saattamme olla sisällä. Okei. Yksi ei oo. Näetkö sä edes sitä? Siellä näkyy Peffa. Se leikki piilosta. Semmonen puoli pilvistä, mutta kato tulee vähän aurinkokin ulos. Ei mitään hätää. Nyt on 19 astetta. Katot sukulaisia? Tiedätkö sä, että Aasian ainut eläin, kenellä on risti selässä? Mä just ajattelin sitä, tiedän. Mutta joku juttu, kenellä on isommat korvat kuin meidän pololla. Niinpä. Hän nyt söpöö. Mut vähän kiukkunen vissi, kun se meni heti tappelemaan sen Tai menikö? 5-jalkaisen kanssa. Kato, onko söpöö? Söpöö. Missä Kenno? Se on tässä jousi. Mä haluan mennä katsomaan. Toivottavasti ääni jää hyvä, koska täällä on vähän tuuli. Ei oo mitään mikkiä mukaan käydään, vaan kameran oma mikki. On se yleensä aika hyvä. Mut nyt kun on vähän tuuli, sitten en tiedä. No Ken, saaks me ruoka? Ja punainen piste on, mitä se on? Se on kani. Kani hirvi. Hirvi. Onpas pieni hirvi. Tää on rotta. Se on auton alle jäänyt rotta. Mut yritä nyt vielä sit ampua sitä, koska nälkä on. Se on vielä 2 mahdollisuutta. Aika lähellä. Rotta ei edes liikahtanut. No juu, kun se on auton alle jäänyt. Ne. Nee. No nyt pitää osua, Ken. Koko meidän tulevaisuus on sun käsissä. Tää oli kyllä niin lähellä. Se kyllä riipaisi. Mäkin haluan kokeilla. No niin, nyt on taisi ja me ei varmasti saa ruokaa. Kun mä tein niin kaikki ne tippu maalle. Mä osuin muutamalla sinne keltaisen, mutta ei edes lähellä punasta. Kato toi nauha, jos sun käteen se sattuu. Se meni johonkin. Tää oli paha, mä sanon, me kuollaan tän. Mulla ei pysy edes kädessä. Oh, Miten tää onnistui? Mä pelottaa nyt. Tiedäks? Niin, kameralle ei varmaan jäänyt sitä, mutta hänen toi pomppis tänne katolle, tän katon yli tänne. Miten tää on mahdollista, en tiedä. Aika syövyttävät kyyneleet. No, joo. Keväs ja vessatauko. Nyt on vielä itse asiassa Tästä saa kulta.
Koita nyt löydä kulta meille taisi. Kultaa vai? Sais sen Tesla lopulta maksettu. Onks kulta? Voi perskule, pitää mennä maanantainakin töihin. Kyllä. Aika köyhä kultakaivos. Koko ajan tulee. Näytä jalka. Se ei oo paljon ruokaa saanut. Wow. Me löydettiin pekonia. Meillä on jääkaapissa pekoni. Katokaa. Yksi on aika hyvin ruskettunut. Ne on varmaan aika iloiset possut. Niillä on tilaa siellä. Ne on iloiset possut. Täällä pitää olla Davidin hirvi, alpakka, poro. Riikin kukkoa sä näit jo. Se oli siellä puskassa. Kotieläimi, poni ja vilhaasi. Mikäs talo tää on? Mä luulen, että tää on joku eläintalo. Koska possukki pääsee sinne sisään. Joo, toi pitää olla toi. Mennä sinne sisään. Näitkö sä sitä tumma pekoni? Mä en oo yhtään nyt kattonut niitä pekoni vielä. Hello pekoni. Siellä on teksti, että ne voi purra sua, että älä kiipe sinne sisään. Jos se pitää olla se Davidin hirvi, mä luulen, että sen vielä tuolla puolella. Mennä tänne talon sisään. Täällä on jo haju sellainen, että täällä on jotain eläimiä. Ei täällä nyt mitä eläimiä ole. Nää ei oo nyt ihan oikeat eläimet, mitä mä luulin. Meidän hevoskolareita. Mä en usko, että ne hevoset on ajateltu mun painoisille. Pikkupuppu! Noniin. Mitäs te ootte? Kulta. Faasanit. Wow. Te yksi on aika kiva värinen. Ne possut. Mut missä se alpakka on sit? Ulkopuolella. Ei niin. Mitäs te ootte? Ihan normikana. Kanitkin pitäis täällä jossain olla. Aika läski. Missä? Tossa. Näin siellä kulmassa yksi syö. Näikö sä sen? Toinen on ton putken päässä. Tässä kato. Häh? Jaa. Miten hyvin tästä näkee? Siellä se on. Ei se pääse niinku sisään tänne, jos haluu. Niin. Possut tulee tänne. Täällä on kanaa. Miksi sä puhut sillä kanan kieltä sit? Oho! Kato se keltaisella päällä. Se on Mitä vitsi toi tekee sen niin hassu, kato. Ehkä mä sanoisin, että tosi ikäis katsoa. Niin. Porsaat ja minipossu. Tää ruskettuna oli minipossu. Ne on sit siellä ulkona syömässä jotain. Me
me ollaan sellaisessa aidauksessa, missä voi koskea ja katsoa eläimiä. Täällä ei ole paljon muuta kuin tää kaveri. Sä koskee siihen. Joo. Tuolla toisella puolella on myös toinenkin. Kato vaan, että se ei pure, en tiedä. Moikka! Moikka! Onpas kiva parta. Mä oon nähnyt tän monesti, kun mä olin niinku... Siellä on toinenkin. Mutta ei ole mitään muita eläimiä. Ei oo muita. Kato, siellä on pupu. Missä? Se on kallo. Aha. Katso, kuinka paljon paska tässä maassa. Terve! Moikka! Joo, Kato kakkaa! miten menee? Kuule. Varovasti. Se puresee sua. Ei. Siellä on yksi maassa. Wow! Miten sä tänne ruokajuttu sisään sit kiipesit? Häh? Miten menee? Onks hyvä kaikki? Meillä kaikilla on niin isot vatsat. Anteeksi. Vähän veti jumi. Otaks sä multa? Anteeksi. Miten menee? Pupuja. Heti kun sä kosket, sit se lopettaa niinku syömisen. On sulla kyllä aika oudot silmät. Tiedätkö, että täällä on muuten niinku ruoka, mutta ei sun kalleisia. Mitä sun korvia vaivaa? Sulla on niinku tupla korvat jotenkin. Onks pehmeä? Saiko sä koskea sitä pupua? Oi, sä oot pehmeä. Oi, sä oot niin pehmeä. Mieti, kun sellaiset sais uuni laitettu. Mistä? Se on aika läski, sen voisi jo kunnolla syödä. Oi, sä oot niin pehmeä. Mitäs vaiva? Mä voin auttaa. Mä autan sua. Oliks oikea paikka? Täältä? Okei. Okay. Onks hyvä? Ollaanko me nyt kavereita? Se lähtee niin paljon karvaa. Ei, se on kiinni. Onko? On. Niin onkin. Älä häiritse sitä pupua. Kato, mihin se meni. Se meni noiden ruokajuttujen alle. Oot sä läski, kuule? Moikka! Kauheasti vuohen paskaan täällä. Moi! Mites sulla menee? Onks kaikki hyvin? Sä vaan naudit täällä. Kaikki hyvin. Eikö sulle anneta ruoka sieltä? Onks teillä joku tappelu? Et sä tuu toime toisten kanssa? Sä vaan naudit elämästä täällä. Kaikki hyvin. On. Eduardo, Pablo ja Juan. Juan! Kaikki on Pablo! Pablo! Hei Pablo. Oh, se tuijottaa. Se on Pablo varmaan. Pablo! Ehkä pitäisi mennä parturi, kuule kaveri. Pablo! Pablo! Onko se Pablo? Näyttää vähän siltä, että sillä on just leikattu. Pablo! Ei se halua meidän kanssa jutella. Missäs ne muut on sit? Tuolla on joku ruskea. Ai se on tommonen valkoinen. Ne on niin kaukana. Pablo! Miksi se nosti päätä? Ei se oli kuulemma huono. Selvä. Juan! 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 Nyt täällä pitäisi olla Daavidin hirvi. Alussa me ei nähty sitä, sit mä luulin, että se on joku patsas siellä, mutta... Joo, on 2. 2? Mä luulin alussa, että se on joku patsas, mutta sit me katsottiin, että jaha. On nää nyt aika isoja.
Kato niitä sarvia. Heippa! Mites teillä menee? Ihan tulla niin rentoutuneet silmät. Siellä se istuu. Mä niin väsynyt. Toi yksi näyttää niin väsynyt. Niin on silmäpäivänä edes Kiinasta tullut. Daavidin hirvet. Mistä ne on sit kotoisin? Mä en tiedä. Ne on Daavidin hirvet. Okei. Mitäs tässä viimeisessä on? Hävinnyt sukupuuton luonnosta jo satoja vuosia sitten. Pohjois-Kiinan, no mä sanoin! Arvelan asustaneet Pohjois-Kiinaan. Niin, kato niitä silmiä. No yhdellä toivotaan, mutta toisella on ihan semmoista. Kiima-aika alkaa kesäkuussa. Meidän kannattaisi lähteä, jos niillä on nyt vieläkin kiima. Meillä on vasta heinäkuu. Aika vähän oli sitä kiima-aikaa, jos ne on sukupuuttoon niinku kuollut. No. Mitä siellä on? Poroja. Älä syötä, älä syötä. Oho. Siellä se on. Onks vain yksi vai? Poro! Poro! Täällä on yksi poro vähitän. Joku täällä haisee. Eläimet. Mitä ääntä porot tekee? En tiedä. Kuti kuti, kuti kuti. Ei niitä kiinnosta yksikään ääni. Ne vaan syö koko ajan. Täällä on niinku joku sairas lammas, mitä sä teit. Onks tää takana vielä joku? Mut ruoan puutetta niillä ei oo. Kato nyt sitä heinää, mitä niillä on. Täällä on niin pitkä ruohikko, että ne on varmaan jossakin siellä ruohion keskellä. Voi olla, että siellä joku makaa jossain. Ja poroja on sit kuule joka puolella maailmaa. Jaha. Noniin. Tuuksa tänne? Tuuksa moikkaamaan? Tuu tänne. Mihin sä meet? Missä joulupukki on? Saisiko pari kommentti? Mitä sä teet kesällä? Mulla on toinenkin. Se nukkuu siellä. Tää onko se sama jo vai? Ei oo. Se on eri värinen vähän. Tummempi. Onko se Rudolf? Se on varmaan Rudolf. Joo, toinen on konssia. Kuulit? Lentokone lähtee. Mihin sä lennät? Haluatko sä mennä lentokoneeseen? Mennään molemmat sinne, sit se varmaan jumittuu. Äiti, mä haluan soutaa! Pysy paikalla hetki. Seiso, seiso! Kännit vetänyt. Aika outo, kun niinku persellä pitäisi kääntää. Mut toimi. Tää tuntui alussa niin hurjalta, mutta sit se vauhti, mitä se tulee alas. Taisi, oliko pelottava?
Sitten kun sä ylhäällä olet, sit on semmoinen olo, että no nyt se tippuu tiedät vauhtilla. Mä luulin, että se olisi tippunut vauhdilla, mutta... Miksi se on täällä niin pikkusia myös? Näetkö sä kotin sieltä? Tää tuntuu aika hauskalta. Niin. Oho. Vähän väärä suuntaan. Mä haluan vielä ehtiä käydä siellä, missä on se niinku tavallaan vene ja se tippuu sieltä sinne veteen. Joo. Eikö täällä niinku oikeesti voittakin jotain tai mitä se ite? Se lukee aina voittaa. Okei. Ahaa, tätä pitää silleen liikuttaa. Mitä sä haluat kokeilla? Tässä on niinku se narujuttu. Niin. Mikä tää on? En tiedä, heität jotain. Onnenpyörä. Tää on Toi ankat. Haluatko sä kokeilla jotain? Peikon heitto. Mikä noista on kivoin? En minä tiedä. Mikä noista on voittaa? Tuo onginta. Tässä on myös. Samma. Tää voi olla aika vaikea. No, millaista kokeilla? No vaikka onginta. Onginta. Joo. Onginta. Joo. Onko sun korttimaksu? Käy kortti. Joo. Tää. 3 euroa on pelitti. Täällä voi olla korttikone. Onko se hyvä? Noin. Kiitos. Ankkakalastus. Tässä ongen päässä tämmönen manketti ja sen kakoi tossa tonne ankan niskaan. Okei. Sieltä nousee joku ankka ja sen pohjassa numero ja sen mukaan täältä saa palkita. Okei. Valitse nyt oikea ankka. Jee. Ai, jes. Hyvä. Kato nyt mitä numero se Katsotaan oli. mikä numero siellä on. Siellä on 10. No niin. 10 saat tommosen pillin. Täältä saat tämmösen pillin. Sitä on kiva puhaltaa koko kotimatka. Koko kotimatka. Hän jää tänne. Kiitos. Kiitos. Yes! Miettikää nyt sitä. 3 euron edestä tavara, mikä maksaa ehkä Temussa 10 senttiä. Tästä tuli bisnesidea. Koko ajan kotona. No, menkää te yhdessä. Ei! Lisäkin tumpaa. Kauhukujaa. No sit ken menee iskäänkään. No niin. Jos me ei nähdä, ei nähdä. Ei, mä haluan joku, ketä on urheempi. Mennään nyt. Mä en näe mitään. Mihin suuntaan me pitää mennä? Tuossa on joku. Apua. Täällä. Me on ollut täällä.
Kato, tästä haudasta nousee kohta joku. Joo. Niin. Älä huuda siellä. Miksi me ollaan väärin? Meillä on väärin näin. Odota. Mä haluan nähdä sitä kaveria. Tule nyt. Ei väli. Kato kun kiva värinen sun paita on. Kato sinne peiton alla. UV-valoja. No, nousee! Joo, muistin, mä olin tuolla joskus. Oliko pelottavaa? UV-valo on aika kiva. Näinkö sä Eevalin paidan? Kun se oli myös jo sellainen. Niin valkoinen tekee. Täällä tulee ihan pikkasen vettä. Meillä on vähän kiire. Mennään jossain vaiheessa tuohon keinoon. Se on semmonen, että sun pitää liikuttaa semmoista juttua. Ja jos sä liikutat sitä tarpeeksi paljon, niin se menee ympäri. Mennään siihen. Voinko sä pitää tulemaan mulle? Kiitos. Tuuks tästä paljon vettä tänne päin? Ei tuu paljon. Noniin. Sinne lähtee. Kastuitko? Mitä? Kastuitko? Joo. Pakko mennä kerran vielä, eiks niin? On se aika korkea. Aika kiva hyppy tuolla. Sun pitää laittaa tää mahdollisimman lähelle sua silleen, jopa silleen, että se... Ottako toi myös? Se on tosi tiukka. Sun pitää No laittaa niin. tää mahdollisimman lähelle ittees. Tälleen. Kato. Noihin ympyröihin. Just mahdollisimman lähellä, äiti. Niinku mahdollisimman ylöspäin. Niin. Mahdollisimman niinku kiinni suhun. No. Onks toi hyvä? Okei. Onks hyvä? Nyt ekana punaista nappia, sä laitat paljon kiinni. Noniin, onks te valmiina? Miten toi meni? Miten sitä piti? Mä voin paikkaa. Ei vali.
Tää on hauska katsoa, mutta ite kyllä ei haluaisi olla siellä. Hiuksia lentele vaan. Miksi nyt tuli niin hiljaisuus? Nää, minne meni? Mahtavaa, haluatko sä istutulla? Ei. Miten sen sai auki? Tästä vaan avaat sen. Takapuoli ei ollut enää istuimessa. Toi oli niin hauskaa. Mut pysyit sä kyydissä? Pysyin mä kyydissä. No niin, kiipe, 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 kiipe! Meillä alkoi pikkuhiljaa tulla vettä. Ei ole enää paljon aikaa. No niin! Oho! Toi on niin hauska. Mulla on sulle jotain. Tuu tänne. Tuu tänne päin. Oliks päähän? Se menee tänne. Ja kätet menee tänne. Oota, mä laitan nää vaikka tähän. Niin, yksi käsi tänne, toinen tänne. Nyt sä oot vanki. Nyt sä oot oikea vanki. Nosta kätet. Niin. Oikeastaan. Lopeta. Mitä mä saan? Oh! Oliks jotain sanottavaa? Yksi juttu, mitä kannattaa miettiä, kun tuut tänne ja haluat pelata jotain pelejä, ne toimii oikeilla kolikkoilla. Meillä ei totta kai mitä kädestä ollut kolikko ollut. Mutta Ne toi ne 2 euron kolikoita. noi pelit tuolla. Niin. Noi pelit tuolla. Niin ne toimii kolikkoilla. Mutta Se, sit mistä mä kun voin- mulla ei ollut kolikoita ja haluttiin kokeilla niitä, mä kävin tässä lippupaikassa, mä sain kortilta otettu kolikoita, mutta ne kysyi tästä 3 euroa. Ja mitä me saatiin 13 eurolla? Tämmönen. Ja pehmolelu. Mutta mä myös voitin tuolta pillin. No se maksoi erikseen 3 euroa. 16 euroa ja 3 roina, mitä sais temustaa 2 eurolla. Eiks mennyt hyvin? Mikä? 16 euroa meni sen 3 paskan päällä. Miten sä sanot? Ei ole kakka. Ei ole. Mut nyt yritetään syödä jotain. Koska meillä on yksi pikku mies täällä, kenellä on koko ajan nälkä. Hyvin pikkunen. Metri 85 nälkäinen luuranko. Niin kuin sanot sana ruoka, sillä silmä menee loistama heti. Mennä ulos, en jaksa. Mennä ulos syömään. Jee! Nyt joku puffatarina. Oliko se leipää? On se. Köyhältä se sun lautanen. Mitä? Köyhältä näytti se sun lautanen. Miten niin? Onks tää nyt niinku melkein 70 arvoista? Ne. Mut se on No. kuitenkin ruokaa. Samalla rahalla olisi voinut mennä syömään sushi. Ei mä mietin vaan niinku se, että tää on niinku ihan perusruoka, mut sellaisessa paikassa ne maksaa. Joo. Ruoka oli ihan ok, vaikka ulkonäkö oli vähän outo. Rammut oli hyviä. Mutta onko se nyt 70 arvoinen? No, ei. Osaks ajaa tän manuaali? Tiedätkö mitä Daisy? Nyt mä menen maanantai töihin. Nimet. Ja sit sen jälkeen mulla on nyt vähän lyhkäisempi työviikko. Ja sit mä tuun kotiin. Ja sit me tehdään se tarina, että me mennään, että sä opit ajamaan manuaalilla. Tästä tulee sit hauska video. Häh? Ei tää oli mitä hauskaa. Ai mikä on Kyllä se? sä opit. Häh, mitä? Äidillä pitää oppia ajaa manuaali vaihtoisella autolla.
Nimellä on tää outo polo. Sulla on mahdollisuus kokeilla. Ja sit tiedätkö, että heti tästä hetkestä kun sä opit sen, mitä sit tapahtuu? Mitä tapahtuu? Minä otan Tesla, hän saa polon. Mä en ikinä tuu oppimasta selväksi. Onko sovittu? Ei, mä en tuu ajamaan sitä. Tuut. Opit, vaikka väkisi. Mä en enää halua. Ja mä en halua sen polon kanssa mennä tästä motorille. Niin mä en halua olla ilman Teslaa. Odota! Älä huija, tule tänne. Viivalle! Tule nyt. No niin. Älä nyt peruuta mun päälle. Tulee jalkoja. Okei, mä voitin! Mä voitin! Tesla on mun! Mitä sä sen pellolla teet nyt? Miksi sä oot pellolla? Kuka huijas? Sinä huijasit! Kato sun jälkiä! Mistä säpä kuppasit? Sä menit tuolta. Ei oo mitään todisteita. On Mä voitin ja sä oot pellolla. mun silmät. Sulla kannattaisi aika äkkiä nyt oppia sillä pololla ajamaan. Eikö sä tarvii sitä maanantaina jo? Mä en oikeesti pääse, tää tuli. Pitäisikö soittaa hinuri? Ai semmosta! Mene. Polo on Huijari. Polo on hyvä auto. No ajasit sinne. Se on hyvä auto sulle. Hei se sulle. Oikein hyvä auto. Se on semmonen pikkutyttöjen auto. Sinä sillä ajat ja sinä sen sanoit. Oho. Vakuutusfirma on toivonut Pololle onnea. Hei Marko. Tiedätkö mikä päivä tänään on? Juhlapäivä. Mitäs me saadaan näin? Pololla on synttärit. Niin? Ei täällä, me ei saa yhtä mitään, mutta meidän pitäisi niinku tehdä hänelle hieronta. Joku niin, No mähän pitkä hieron kävely. Mähän hieron sitä koko ajan. Niin. Niin on hieronteessa ja sä oot kyllä nyt kävelytä. Niin, siinä on joka päivä synttärit. Siellä on joka päivä. Sitä lellitään. Nyt me mennään veneilemään. Kohta me ollaan kaikki kyljellä siellä. Ja Siniliilan. minä otan sen oranssin, mikä se pitkä tarina on. Kennan pitkä tarina. 185 senttimetrin nälkää. Tää on pehmeä. Kenne ei ole paljon muuta kuin 185 senttimetri nälkä 247. Kuvaa. No niin. Mennä. Ei mä sitä mun kanssa tuu. Siinä on 185 senttimetrin nälkää. Kyllä me. Sä oot katolla täällä. Mä laitan puhelimen tänne. Mitä? Okei. No niin. Tää on ihan märkä ju. Onko se hauska? Ei, näin nyt ei toimi. Mikä ei toimi? No istu, sieltä tulee vettä sisään. Mistä? Sieltä reijasta. Jokaisesta reijasta, koska täällä on niitä 3. Kato. Miksi se noin on? Tuo kamera. Kattoko nyt sitä, kun sä istut tänne päällä, siellä pitäisi olla sun pehva. Sitten tästä ruiskuttaa. Tää on pidee boat. Ei no sen kanssa nyt ei mennä mihinkään. Mä semmoista persenpesu ei nyt kyllä halua täällä. No niin Eveli, me saa.
Mä työnnän sut. Istu sisään. Yrittää, että sä ei kaatu. No! Oho! Vauhti! Vauhti! Hallinna näkyy! Sulla tulee vettä sisään, älä heilut! Älä heilutta sillä enää! Hän on niin iloinen, eikö sä näe? No? No niin, ei enää mitään. Älä heilutta sitä. Me nyt kotiin. Me kotiin. Mä laitoin hänet sinne. Pistä toi pehvan alle. Ei, sieltä tulee vettä liian paljon. Ei, en mä halua. Mulla on koko perse märkä sit. Tuu pois sieltä nyt. Ei sinä. Sinä pysy siellä. Mä pistin hänet sinne kerran kiinni. Kato. Kato nyt. Onpas apina kädet. Mä oon niin pettynyt. Miksi täällä on sellaiset ilmareijat? Mut sä istut tähän, kato. Tohon. Sit sinne ei tuu. Tule. Se tulee sinne, mutta ei sun niinku takapuolella, jos sä istut En mä täällä pysty istumaan sillä reunalla. kyykyssä. No? Onko sä vähän jumissa? Sä oot vähän niinku viikinkiläinen kapteeni. Äiti pelastaa sen. Saaks sä? Oota, se vetää nokkaan. Istu ja sitten vedetään. Tää on ihan märkä. Istu kunnolla. Varmuuden vuoksi. No se pohja on jo maassa kiinni. Kiitos. Ole hyvä, älä kaadu. Mä en lupaa mitään. Kasvottaa. Hiaa kasvaa. Auta nyt. Repii se vauhtilla pois sieltä. Koitetaan taas äiti. Näin on jo Jee! Mä pääsin kuivilla kengillä pois. Koska sulla on semmonen 185 cm nälkä. Jos sitä ei olisi, olisit sä ollut siellä vieläkin. Nyt pitäisi hakea se pupu tänne. Eiks niin? Kyllä. Sullakin nälkä lähtisi. Grillataan yksi pupu. Sitten me varmaan ei tuu tänne enää koskaan. Mitäs siellä on? Kato mitä se sisällä on. Seuraava ovi. Ja se on vähän paremmin lukos. Oh, kato! Kaveri! On täällä muitakin eläimiä. Labyrintti. Labyrintti. Onko sulla joku kartta täällä vai? Oikea, vasen, vasen, oikea, vasen, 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 oikea, vasen, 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 vasen. Hyvin meni sulla. Joo. Älä suora mene. Mä katsoin myös karttaa. Mitä sä täällä teet? Ei tonne. Täältä. Sä oot jo eksynyt. Ei kuota. Joo tänne. Ken, älä seuraa meitä. Eti oma polku. Joo tänne. Kuule me tiedetään paremmin kuin sä. Ei sä tiedä. Ja minä Nikko. Ohjaan teitä. Tää kovin leveä hartinen ei mahtuiskaan. Monta päivää me ollaan oltu täällä jo. Kameralla jää varmaan aika outo kuva. Mä koko ajan käännyn. Jee! Oli se hirmu helppo. Me katsottiin karttaa ei väli. Okei. Sen takia me tiedettiin mihin mennään. Okei, mutta mä en kattonut karttaa, mutta mä kuitenkin pääsin. Sä eksyit kerran jo. En. Mä näin. Enemmän kuin kerran. Teet nyt semmonen Tartsani ääntä. Älä istu, no seiso siellä ehkä. En mä tiedä. No kokeile. Se löi peffan maahan. Jalat ylös, jalat ihan suoraksi.
Oh, ja. Oliko jännittävä? Ah, tää vauhti, tää oli ihan sairasta. Sun sammakko lentä kohta sieltä. Jalat ylös! Oliko kiva? Oli. Oliko kiva? Ei hän kuule, ei hän näe. Oliko kiva? Oli. Oliko kiva? Jos multa kysytään, ihan ok. Tykkään siitä, että täällä on paljon semmosia laitteita ja juttuja, missä ei oo niinku silleen ikärajaa. Niin, Et ei sinne voi ikä aika. periaatteessa mennä Niin, kaikki. niin. Mut sellainen oli sit Zoolandia. Liedossa joku mitä 15-20 minsa Turusta. Jos et ole vielä käynyt, tuu vaan. Sellaisia Kansi, tää ravintola on ihan niinku ok, mutta kannattaa tehdä silleen, että vaikka ottaa jotakin eväitä mukaan. kun me tulimme näitä aika monella perheellä oli joku kylmälaukku tai ottaa mukana, että ne otti omat ruuat. Et on ehkä niin paljon halvempi ihan varmasti. Tää oli niinku, no sai nyt maha täyden, mutta aika kallista niinku siinä. Jotain ranskalaisia lihapullia. Mutta ei se mitään. Ja sit kun on niinku vähän lämpimämpi keli, sit kannattaa ottaa jotain pyyhe ja uimavaatteet mukaan. Joo, täällä on se pieni vesipiste, se on just lapsille tosi kiva. Ei täällä oli ennen yksi aikuinenkin mies, sillä oli uimahousut päällä. Niin. Täällä. Semmosia pieniä altaita ja sitten tommonen. Niin. Mä haluaisin mennä sinne, mutta kun ei oikein tiennyt, että tää on tämmönen. En muistanut joo. Uikkarit ei ole mukaan. Mut se iso pallero sieltä roiskuu vettä koko ajan ja täällä on pikku altaat. Niin. Mut sellainen oli Zoolandia. Kiitos kun katoit. Me nyt mennä kotiin. Pitää kohta alkaa pakkaamaan taas tavaroita, kun huominen päivä vielä ja sitten taas töihin. Mut kiitos kun katoit. Tilaa kanava ja nähdään ensi kerralla. Moikka! Moikka! Polo! Kenellä on syntymäpäivää? Kenellä on syntymäpäivää? Polo, mitä tuotiin? Sitä pelkää. Kato mitä siellä on. Mitä sä ensimmäisenä löydät? Nyt se ei tiedä mitä pitäisi ottaa. Onks Pololla syntymäpäivää? On syntymäpäivää. Onks Pololla syntymäpäivää? Saaks tästä mitään? Mä en nyt tajua mitä pitäisi tehdä. No? Viimeksi se kyllä tykkäs suklaasta. Miltäs tuoksuu? Hyvin mä kyllä avasin sen. Sitten katsotaan, että ihmis teemme suklaa. Sitten se oli siinä, enää 3 vuotta ei tuu. Ei oo hauskaa. Ei. Oh-oh. Heippa ralla. Ei oo, se on ihana. Mitäs muuta me sit saatiin? Vahiirasukla. Me saatiin sellaisia keksejä Se tuoksuu joku. kyllä aika hyvältä.
Sellaisia meillä on ennenkin ollut. Aika erilaiselta kuin Ihan viimeksi mun perusruokaa. Jotain muuta ruokaa. Vielä suklaa. Vielä jotain ruokaa. Vielä jotain ruokaa. Mikä tää on? Joku pasta. Mikä se on nyt? Pate. Aha. Sitten meillä on semmonen sydän, kuule. Aha. Ei kiinnosta. Miten meni? Oliks hyvä? Ja sitten meillä on semmonen leluki vielä. Ei kiinnosta. Pure itse, jos haluat. Sitten meillä on joku makkara. Ota, se meni näin. Paljon onnea.